järjestönä on tämmöinen kasvatuksellinen. Se on hyvin ammattitaitoinen. Isossa mittakaavassa hyvin, hyvin joustava. Ja mä näen sen myös semmoisena hyvin sydämellisenä yhteisönä, joka pyrkii levittämään elämyspedagogiikan sanomaa ja vaikuttavuutta niin, että mahdollisimman moni nuori Suomessa voisi löytää itsestään potentiaalia. En nyt lähde hirveästi erittelemään, että mitä kaikkea se on antanut, mutta lyhykäisyydessään se on ehkä sellainen tapa ajatella maailmaa. Että se on sellainen niin kuin rakenne jossakin täällä takana, jonka kautta sä tarkastelet itseäsi ja maailmaa. Siinä rakenteessa on paljon muutakin kuin vain elämyspedagogiikkaa, mutta siellä on paljon semmoisia työkaluja, mitä sä voit käyttää myös itse siinä, että jos sulla on vaikea hetki, niin sä voit niin kuin vähän palata taaksepäin. Sä voit katsoa kauniisti itseäsi peilistä ja miettiä, että mitäs tässä tapahtuu ja miksi ollaan näissä tiloissa. Että se on oikeastaan semmoinen tietynlainen ajattelurakenne taustalla. Mitä luonto mulle merkitsee? Mä en näe, että se on millään tavalla erillinen minusta itsestä. Se on mun koti, se olen minä. Se on se, missä mä vietän suuren osan aikaani. Se on se paikka, missä mä rauhoitun, missä mä vietän sen vapaa-aikani. On vaan niin elämää. Mä oon pienestä asti sen pienen kylän tyttö, joka on eksynyt näihin miljoona kaupunkeihinkin, missä se oikeastaan se luonnon merkitys on ehkä korostunut. Mutta sielläkin mä oon aina asunut jossakin niin pienessä paikassa, missä mä oon sitten voinut nuuhkia siellä metikössä ja olla oma itseni. Et ehkä se tuo mut vaan kotiin. Kun minä lähden matkalle, mun repusta löytyy aina avoimuutta. Mun repusta löytyy sellaista lapsenomaista innokkuutta ja sellaista tietynlaista asennetta, että koen tämänkin nyt oikeasti ensimmäistä kertaa, mitä voin siitä saada.